Joo, eli aiheena on tosiaan tämä uusi foolihapposuositus, joka meillä on jo aika vanhaa perua, se edellinen versio, ja todella nyt sitten hyvä, että saatiin tämä ajan mukaistettua. Ensin ihan yleistä folaateista. Folaatithan on tämmöisiä B-ryhmän vesiliukoisia vitamiineja, ja folaatti on nimenomaan tämä ravinnossa esiintyvä muoto, ja foolihappo on sitten tämä synteettinen vitamiinimuoto. Ja ravinnossahan tätä folaattia esiintyy erityisesti tämmöisissä vihreissä kasviksissa, vihanneksissa, koko jyväviljatuotteissa, hedelmissä ja marjoissa. Kasviksista erittäin hyvä folaatin lähde on pavut ja parsakaali. Ja tämä foolihappo on niin kuin hirveän paljon stabiilimmassa muodossa kuin tämä luonnon folaatti. Ja yleinen turvallinen annos foolihaposta katsotaan, että on tuo 1 mg vuorokaudessa pitkäaikaiskäytössä. No, raskaana olevien tai raskautta suunnittelevien ja raskaana olevien naisten folaatin tarve ruoasta pitäisi olla semmoinen 450-500 mikrogrammaa päivässä vähintään, mutta käytännössä tänä päivänä niin suomalaisten hedelmällisessä iässä olevien naisten folaatin saanti jää noin puoleen, alle puoleen tästä suosituksesta. Ja tämä johtuu varmasti osittain niin kuin muuttuneista ravintotottumuksista ja siitä tosiaan, että tämä ravinnossa esiintyvä folaatti hyvin huonosti kestää varastointia, säilytystä, kuumentamista. Ja miksi sitten tämä folaatti on niin tärkeä? Folaatti on erittäin tärkeä sikiön normaalin kehityksen ja kasvun kannalta. Tätä folaattia tarvitaan näiden alkuraskaudessa näiden sikiön nopeasti kasvavien solujen tai nopeasti jakaantuvien solujen jakautumiseen ja erilaistumiseen. Ja tällä folaatilla on ihan keskeinen merkitys nukleiinihappobiosynteesissä, DNA:n ja RNA:n biosynteesissä. Ja tosiaan tähän sikiön erilaistumiseen ja kasvun säätelyyn tätä folaattia tarvitaan. Jotkut lääkkeet voi lisätä tätä folaatin tarvetta ja myöskin jotkut perussairaudet, tullaan niihin myöhemmin. No, ihan kiistatta on osoitettu, että hermostoputken sulkeutumishäiriön riski liittyy tämmöiseen vähäiseen folaatin saantiin. Hermostoputken sulkeutumishäiriö on tämmöinen vaikea epämuodostuma, joka voi johtaa joko ihan pysyvään invaliditeettiin tai sitten sikiö- tai vastasyntyneisyyskaudella kuolemaan. Ja näitä sulkeutumishäiriöitä on riippuen vähän vaikeusasteesta ja sijainnista useanlaisia. Tämä voi olla selkärankahalkio, joka johtaa sitten tämmöisen niin kuin alaraajojen neurologisiin ongelmiin ja myöskin suolen ja rakon pidätyskyvyn puutteeseen. Sitten tämä voi johtaa ihan aivottomuuteen, joka on tietysti täysin elinkelvoton tilanne, ja aivotyrä samoin. Suomessa näiden hermostoputken sulkeutumishäiriöiden esiintyvyys on noin 9,4 per 10 000 raskautta kohden. Ja tässä on mukana nyt myöskin sikiöindikaatiokeskeytykset. Ja esiintyvyys on sitten noin 50-60 tämmöistä raskautta vuodessa. Ja tämä esiintyvyys on hyvin samanlainen myöskin Euroopan muissa maissa. Ja tosiaan tämä hermostoputki sulkeutuu hyvin varhaisessa vaiheessa. Nämä pystyviivat täällä on viikkoja. Ensimmäinen viiva kuvaa hedelmöitystä, ja heti
kun kuukautiset jää pois, sikiön elimistö alkaa erilaistumaan. Tämä nyt karkeasti ottaen todennäköisesti täällä jo varhaisemmat vaiheet vaikuttaa siihen. Mutta hermostoputki joka tapauksessa on sulkeutunut jo 6. raskausviikon loppuun mennessä, eli 4 viikkoa hedelmöityksestä. Silloin kun kuukautiset on 2 viikkoa myöhässä, jolloin moni nainen vasta rupeaa miettimään, että olenkohan raskaana ja tekee raskaustestin. Eli se on hyvin varhainen tapahtuma. Ja tästä kuvasta, vaikkei muuta muistaiskaan, niin mä aina sanon, että kannattaa muistaa nimenomaan tämä toinen laita täällä, eli se raskauden suunnitteluvaihe. Se on se tärkeä, kun me ajatellaan tätä epämuodostumien ennaltaehkäisyä. No tosiaan tästä foolihappolisän suojaavasta vaikutuksesta nimenomaan näiden hermostoputken sulkeutumishäiriön riskin osalta on hyvin vakuuttavaa näyttöä. Itse asiassa jo 90-luvun alussa tehtiin tämmöinen kontrolloitu tutkimus, missä naiset, joilla oli aikaisempi tämmöinen NTD-raskaus, jaettiin 2 ryhmään, toiset sai foolihappoa, toiset eivät. Siinä käytettiin isompaa foolihappoannosta ja siinä todettiin yli 70% pieneneminen siinä riskissä näille, jotka sai tätä foolihappoa saada uusi tämmöinen NTD-raskaus. Ja tämä on sittemmin osoitettu monessa työssä. Tämä 1999 julkaistu työ on tämmöinen Kiinassa tehty tutkimus, missä todettiin, se on ihan tämmöinen niin kuin valtavaan väestöryhmään perustuva tutkimus, missä selkeästi osoitettiin tämmöinen 0,4 milligramman foolihappo pienensi riskiä saada tämmöinen hermostoputken sulkeutumishäiriö, sikiö tai lapsi 40-80% alueesta riippuen, että korkeamman riskin alueella se estävä vaikutus oli suurempi. No, nyt täytyy muistaa, että tällä foolihappolisällä, vaikka sillä on suojaava vaikutus erityisesti näitä hermostoputken sulkeutumishäiriön tapauksia ajatellen, niin se ei kuitenkaan tämmöinen foolihappolisä kykene kaikkia näitä estämään, että on kuitenkin monen tekijän aiheuttama riski, mutta että foolihappolisällä sitä riskiä voidaan arvioiden mukaan pienentää todennäköisesti noin 50%. Sitten on paljon keskusteltu siitä, että voiko tämä foolihappolisä vaikuttaa myöskin muiden epämuodostumien esiintyvyyteen. On paljon tutkimuksia, missä sen on osoitettu olevan yhteydessä pienempään riskiin sydänepämuodostumien osalta, myöskin huulisuulakihalkioiden osalta, mutta toisaalta sitten on myöskin vastakkaisia tutkimuksia, että näitä ei ole pystytty niin kuin samalla tavalla kuin tätä hermostoputken sulkeutumishäiriön riskin pienenemistä niin varmistamaan. No, tämä uusi suositus nyt tosiaan sanoo, että monipuolisen ruokavalion lisäksi, mistä pitäisi saada sitä folaattia mahdollisimman runsaasti, niin sitten tämä foolihappolisä, perussuositus nyt kaikille raskautta suunnitteleville naisille on se 0,4 milligrammaa ja raskauden suunnitteluvaiheesta lähtien mielellään 2 kuukautta ainakin ennen kuin raskaus alkaa, että saada ne foolihappovarastot, folaattivarastot täyteen. Ja tätä lisää pitäisi jatkaa sinne 12 raskausviikon loppuun asti. Sitten tarvittaessa tilanteen mukaan tämmöistä pientä annosta voi jatkaa myöskin läpi raskauden. Tässä on nyt tämä suosituksen taulukko, eli siis kaikille raskautta suunnitteleville tuo 0,4 milligrammaa, eli 400 mikrogrammaa. Sitten jos on tämmöisiä tiettyjä kroonisia sairauksia, kuten epilepsia tai diabetes tai sitten suoliston imeytymishäiriö, niin sitten yksilöllisen arvion mukaan tämä annossuositus on isompi. Suomessa on yleisesti käytetty yliopistosairaaloissa ainakin diabeetikoilla
milligrammaa ja myöskin epileptikoilla joissain tilanteissa 4 milligrammaa. Sitten tämä 4 milligramman suositus on tosiaan tässä semmoisissa raskauksissa, joissa on aikaisempi hermostoputken sulkeutumishäiriö raskaus tai jos ihan lähisuvussa on tämmöinen tilanne ollut. Mutta näitä isompia annoksia ei tosiaan pidä sitten käyttää 12 raskausviikosta eteenpäin, että jos foolihappo lisää haluaa siitä 12 raskausviikot eteenpäin jatkaa, niin se pitäisi olla sitten 0,4 milligrammaa korkeintaan. No, yhteenvetona tosiaan on vahva näyttö tästä ennaltaehkäisevästä vaikutuksesta tämän hermostoputken sulkeutumishäiriöriskin osalta. Tämä on turvallinen, tämä foolihappo, se on hyvin kustannustehokas, halpa lääke. Ja on tosiaan erittäin hyvä, että me saadaan nyt ajan tasalle nämä meidän suositukset, jotka on laahanneet muusta maailmasta ja Euroopasta aika lailla jäljessä. Mutta nyt meillä on sitten vielä yksi ongelma, eli miten saada tätä viestiä perille nimenomaan, että me muistettaisiin se raskauden suunnitteluvaiheen merkitys täällä. Se ensimmäinen neuvolakäyntihän tulee auttamattomasti liian myöhään. Se tulee vasta 8-10 raskausviikolla. Jos te muistatte siitä kuvasta, niin silloin se hermostoputki on jo ajat sitten sulkeutunut. Että tämä pitäisi nimenomaan saada siihen suunnitteluvaiheeseen tämä viesti menemään perille. Nyt eurooppalaiset tutkimukset, vaikka monessa Euroopan maassa tämä suositus koskien niin kuin kaikkien naisten foolihapon käyttölisä on ollut käytössä jo 90-luvulta lähtien, niin kuitenkin siellä tämä hermostoputken sulkeutumishäiriön esiintyvyys on pysynyt aika tavalla ennallaan. Et se ei ole laskenut odotetulla tavalla. Ja tämän selittää se, että huolimatta aktiivisestakin kampanjoinnista tämän foolihappolisän osalta, niin vain 10-30% naisista käyttää tämmöistä foolihappolisää suositusten mukaisesti. Ja siihen käyttöön on todettu huomattavasti vaikuttavan sosioekonominen asema, koulutustausta, eli tavallaan hyvin koulutetut, tietoiset naiset tietää käyttää tätä, mutta sitten huonommin koulutetut ja vähemmän niin kun tietoa hakevat naiset eivät. Eli tämä tavallaan lisää entisestään tämmöistä eriarvoisuutta. Mutta ne haasteet meillä nyt tosiaan näiden Euroopan lukujen valossa olisi niin kun miettiä sitä, että miten me saadaan tämä viesti perille sinne jo suunnitteluvaiheeseen. Ja avainasemassa on, tässä on tietysti perusterveydenhuolto, ehkäisyneuvolat, eri alojen erikoislääkärit, jotka hoitaa naisia, jotka mahdollisesti suunnittelee raskautta. Ja sitten mahdollisuuksia pitäisi myöskin miettiä, että miten tätä viestiä voisi viedä jo ihan kouluun biologian ja terveysopin tunneille, että tämä asia niin kuin vietäisi jo ihan nuorten tyttöjenkin tietoisuuteen, että se olisi jossain siellä tietoisuudessa sitten, kun asiat tulee ajankohtaiseksi. Ja tietysti apteekit ja media on tärkeät kanavat myöskin viestittää tätä. Siitä johtuen, että nämä suositukset on niin huonosti menneet läpi ympäri maailmaa, niin monessa maassa on menty siihen, että tätä foolihappoa on lisätty ihan jauhoihin ja elintarvikkeisiin, mutta Euroopassa toistaiseksi tämmöisiin toimenpiteisiin ei olla menty. Näin, mä lopetan tähän ja sitten kysymyksiä. Aika mielenkiintoinen asia, että asia on tiedetty aika pitkään ja ei oikein me päästy eteenpäin. Ole hyvä. Kirsi Otronen täältä Helsingin neuvolasta. Kannattaako meidän nyt sitten odottaville äideille kuitenkin suositella foolihappoa, kun he ensimmäisen kerran ottavat yhteyttä neuvolaan siellä 6-8 raskausviikolla, että
onko siitä hyötyä? No kyllä mun mielestä ehdottomasti kannattaa siinä alkuraskaudessa kuitenkin muistuttaa ja neuvoa se foolihappo ja tiedottaa siitä. Erityisesti nyt ajatellen sitä mahdollista seuraavaa raskautta sitten, että heillä on ainakin sitä ajatellen se tieto. Mutta jos te muistatte sitä kuvaa näistä tästä sikiön kehityksestä, niin se on se ensimmäinen raskaus kolmannes, jonka aikana tämä elimistö kehittyy, että vaikka se hermostoputki sulkeutuu jo kuudennen raskausviikon loppuun mennessä, niin monet muut elimet kehittyy pikkasen myöhemmin siinä, että jos ajatellaan näitä mahdollista suojaavaa vaikutusta sydänepämuodostumien kannalta, niin sillä saattaa olla jotain merkitystä myöskin huulisuulakihalkion kannalta saattaa olla. Mutta ehdottomasti suosittelisin 6-8 viikolla vielä aloittamaan. Ja katsosin, että siinä on tärkeä aspekti myöskin se, että sitten tietää sen seuraavaa raskautta ajatellen. Minna Huttunen, maa- ja metsätalousministeriöstä. Tämä on tosi hieno asia, että foolihaposta aletaan nyt puhumaan Suomessakin enemmän. Ja mä palasin oikeastaan tässä Arjan esitykseen aamulla, jossa Arja sanoi, että ihmisen kehityskaaressa sieltä lapsuudesta aikuisuuteen on monta kohtaa, joissa pitäisi ikään kuin palata uudelleen tarkastelemaan niitä hyviä valintoja. Ja yksi asia, mikä siellä pikkulapsilla, kasvavilla ja aikuisilla on aina tulee uudelleen, on tämä kasvisten vähäinen käyttö. Mehän on Suomessa lisätty kasvisten käyttöä. Se on hieno juttu, oliko se noin 2 kiloa vuodessa per henkilö. Mutta meillä olisi siellä vielä enemmän parannettavaa. Ja jos mietitään tätä foolihapon saantia, niin sekin kohenisi, kun me vielä käytettäisiin enemmän niitä kasviksia. Samalla saataisiin niitä muita hyötyjä, auttaisiin painonhallinnassa ja näissä muissa asioissa, mitkä meillä on haasteita ravitsemuksellisesti. Eli jos miettii niitä ratkaisuja, miten me saataisiin myös näiden hedelmällisessä iässä olevien naisten foolihappostatusta paremmaksi, niin kyllähän sitä voidaan aloittaa jo aikaisemmin puhumalla kasvisten saannista, koko perusterveydenhuollosta, neuvolasta ja tietysti niille odottaville äideillekin. Joo, kyllä toki kannattaa siis aina tämän foolihappolisän mukana myöskin neuvoa sitä monipuolista ruokavaliota. Mutta tänä päivänä tosiaan tuommoisten vihannestenkin kuljetusmatkat ja säilytysmatkat on aika pitkiä ja kestää niin kuin useita vuorokausia, että siinä aikana ne foolihappopitoisuudet tosiaan ehtii kyllä aika paljon laskea. Että se on kyllä hyvin haastava saada riittävästi siitä ravinnosta, mutta yhdessä tosiaan tämän lisän kanssa pitäisi tietysti aina muistuttaa siitä ravinnon tärkeydestä. Mutta jos tuo tilanne on Euroopan maissa aika huono 10-20%, niin kyllä tämä varmaan olisi tällainen Suomen maassa nyt pohdinnan paikka, että miten tämä tiedotus pitäisi tästä asiasta järjestää. Ja kun lähes kaikki törmää tähän ehkäisyasiaan, niin pitäisikö siihen ehkäisytilanteeseen sitten liittää rutiinisti joku tällainen info, että kun lopetat tämän ehkäisyn, niin sitten tämä foolihappo on sitten se, jota pitäisi sitten syödä. Varmaan tietysti koululaisillekin kannattaa puhua, mutta ehkä ne 15-vuotiaat ei enää sitten muista sitä 30-vuotiaana. Mutta tärkeä asia, että on nyt saatu suosituksia. Onko muita kysymyksiä tästä? Jos ei, niin mennään sitten tänne elintarviketurvallisuuspuolelle, joka on vähän toisenlainen aspekti tähän terveelliseen ruokavalioon.